tervehdys, se olisi taas täällä. Tai Anthony Adams. Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa pelataan vähän Battlefront 2 jälleen. Heroes vs. Villains. Saatiin ihan hyvä mappikin tähän. Toivotaan, että tulee hyvä tiimi. Pelataan ihan huvikseen, kun tuli tämä Anakin update. Ja pelataan molemmat puolet, eli pelataan niinku tuo Light Side ja Dark Side. Jos tässä on vielä sen jäljellä, mutta toivotaan, että tämä ei ole keskeneräinen peli. Mä luulisin, että tämä on, mutta no, ei oo mitään. Tämä ei ollut keskeneräinen, no hyvä. Laitanpa start maulille. Mitä kortteja täällä on? Siihen tää pitäisi saada level 40. Ja tämä. Täällä on jo kaksi nää jo 40. Tää pitäisi saada. Ja tää seuraavaksi, nää on seuraavaksi isommat. Näillä on tietenkään pelannut oikein. Tuolla on vähän pelannut. Tuolla ihan pikkusen. Tällä tosi vähän. Oho, upsit. Sieltä tulee. Oho! Okei. Okay. Tää helvettiä taas on. Joo. Tämä on Anakin on se liian OP tässä pelissä. Missä meni? Toivottavasti tää on... tota niin... hän on tappoikin siis. Hän se kuoli. Ei se edes kuoli. Tori, minä olen taas tarkettu. Tietysti.
Sun puolella tosi. Nyt. Kaksi tietysti. Enä mä ollut tar... Mitä? Olenko mä targettina? Mä vitussa täällä. Osaan on tämä tiimi pelata. Kössitty taas. Noniin. Semmoista sieltä. Pitää tällaista tälle veliä, että tossa jää vähän hankkeen. Tää on tosiaan vaan... Tässä hankkeen sitten helpottaa, kun ollaan aika lappikossa on tässä meillä. Niin... Saataisikin joskus niitä enemmän niitä killstreakkejä. Mä tosin niitä peliäkin tuli itse jo palattua aika paljon. Mutta... Tää aina silloin tällä jaksaa palata. Ei pitää hirveä. Defleksa. Sen tosta oikeesti. Tää on välillä niin vituttavaa. Otan tällä silti, kun pitää tällä vähän leveliä hankkia. Yes.
Miten se... 33 HP ja joo. Seems legit, vittu. Makes perfect sense. I sense your fear. Tuk tapaa se lovi nyt. No, mitä? No niin, yes. Sen saan sen tapoon sieltä. Uhuh. No niin, niitä lähti tietysti joku tiimistä. On liuttavaa, kun ei oo kaikki tässä edessä. Silloin kun sanotaan reilu. Miten luulette omasta tiimistä joskus, niin lähtee vittu kaksi pelaajaa pois. Hups, mulla oli tossa piirissä tuo painettu tuon nousnelosen. Nousnelosen tuon. Omassa tässä tos on kuussa niinku se manua tai se on kontrollissa. Oh, se jopa osu. Vittu harvoin tuo osu tuolla. Vittu heitto tällä tarttuu. Tällä osuu, jos osaa sitä käyttää. Vittu se lopu. Joo, ei tietenkään enää ole. Mikä? What? Kössi vielä minulta se. No, minä olen tietysti tottunut. I need no allies for this. Ha, se on mun paski. Tuli tää paskaa taas. No niin, vittu! Tämä joka tappaa yhdessä tämä ability. No ei sen tarvitse. No joo. Otetaan vielä toinen. Tottaraan. Toivottavasti nyt tuo slideside eikä tuo Darkseid, niin pitäis pelaa vaikka siellä Anakinilla. Mahdollisesti Kashyyyk. No niin, taas Darkseid, ei vittu. No joo, pelataan sitten tätä vielä. Pelataan tällä, tällä en oo hirveesti pelannut. Tällä. Mm.
Tää on ihan hieno tämmönen appara, semmonen mikä on sitä Clone Warsista ihmisestä. Ostinko ihan huviksi. Tuo ei oo valinnut vielä mitään. Ja sit tää on random hero, jos ei valinnut. No, otta se, Kylo Ren. Tämä pitäisikö? Ok, otetaanpa tämä niin. On kaikki Dark Sith Lordis. Nyt voidaan ottaa tästä... Eiku, miten mulla näkyy Captain Phasma, vaikka mä olin Darth Maulin? No jaa. Eipä voi mitään. Tuo sama ääni kuulosti. No niin, on mulla darkoja. Eiku tällä, eiku niin jaa. Hän otti sitten kappen tossa. No jaa. Saatiin vähän tappaa. Myös Darth Maul tuli joku uusi appearance esimerkiksi sieltä Clone Warsista tai... Samoin missä on ne hukkupaita, siellä on niitä modeja. Tosin niitä punkteja ei näe kaikille, ei se ole vähän huono. Jos ylös niitä saisi tähän pelin lisää, vaikka useita modeja olisi pitää vasta tehdä mun mielestä peliä. Miksen niistä alun perin niitä oli modin asia, kun on peliä pelin. Tuhun se pystyy nyt vetämään. So worried. Target located. Let me practice. Lennä. Ei lentä, kun mä pistän. No joo, vittu! Kyllä, ja... Katsotaanpa tällä nyt. Hei joo, en mä tiedä. Se jäi tietysti loviiksi, tuo ei saa sitä tapettua, vittu mitä paskaa. Oho. Anteeksi vittu mistä ampuu?
Demonstration. Demonstration. Miten se osuu tänne? Secondary farm. Sitten se ampuu blasterilla suhteen. No helvettiä. Kössis sitten nähdä edessä. Kuka vittu tuon abilityn aina tekee silloin, kun vittu minä olen? Vittu deflektaa joka ikinen saa. Noniin, vittu tämän vittu mindrikin takia mä tipun tuonne alas. Vittu tämä mappi on ihan paskaa. Tämä mappi on ihan paskaa Galaktikassaltissa sekä vittu tässä RSVS Villainsissa. Mä tein nyt about vuosi sitten, melkeinpä tasan, ekan video tästä Heroes Villainsista. Se oli just tämä mappi. Se video meni niin paskas, että mä en oikein halunnut ladata sitä.
Mulla on yksi lightside vielä, niin pistän tää video sitten purkkiin. Annetaan ja ehditään ottaa Anakin, kun olimme melkeinpä ekoja täällä. Oikeastaan minun puolella varmaan ekoja. Tai ei noitten puolella. Oh, niin tälläkin olisi tämmönen. En mä jotenkin tämmöstä tykkää. Musta tää on tämmönen parempi, kun ei oo mitään. Mitään tota niin viittaa vielä. Yksi pelaaja tarvitaan myöhemmin. No tuollakin tuollakin niinku 8. Näillä on saanut vähän. On vähän pikkusen sitten. Tällä on eniten täällä. Tämä tarjan jälkeen. Tää kyllä pitäis saa jossain vaiheessa 40. Jos se olisiko 7 leveliä enää, niin. Eikö lukee otettu? Joo. Ota vaan ainakin. Mä otan tänne sitten. Aa, se pelas lukee. No vai. Kyllä se mulle käy. Mäkin ehtii pelata. Tämä on ainakin nyt tätä vähän tätä upittua. Ei kyllä ehkä lähetä yksi. Yli vittu mä elkeen tippuun. Mistä? Nyt voitte kertoa te katsojat, mitä helvettiä tuossa juuri tapahtui tuossa videolla. Kertokaa kommentteja, mitä mieltä olette, että tuossa tapahtui. Ja et sä vittu pistä minua taas targetiksi. Vittu mitä paskaa. No niin, vittu. Hää, se tippu vaan alas. No niin, tietysti. Se on fagin. No niin! Kun vittu ei näe mitään, niin vittu sitten tippuu alas toista kertaa. Mitä helvettiä oikeesti tämä peli taas? Vitun käsinkö oikeesti, vittu mä kapasin. Ai kai. Vituttavia onkin nämä bounty hunterit tässä pelissä. Säälittäviä. No niin vittu! Hän pelasti minut viime hetkellä, mutta sitten piti puhun silti. Vittu mitä paskaa tällä. Mä oon sisällä, niin sitten sielläkö tommosia pieniä kuiluja oikeesti. Ne on semmos, mitkä pitäis tässä pelissä oikeesti poistaa. Ne on säädittävä tapa kuolla oikein, niinku pitun kuiluun. Tätäkin mä mappi on ihan vaikea näille lightsaber heroille, kun tehtävä tämän näillä blaster-tyypeille. No niin. Meillä yrittää puskea läpi. I have a very bad feeling because about this. Vittu! Miks ei liikkunu helvetti? Mä otan vittu. Okei, palataanpa nyt tällä, kun tälläkin mun 21. Palataan nyt näillä lästäretyn pelaa, mitkä sitä haittaa.
Taas minut... Tää on kolmas kerta, kun pistää vittu minun targetista. Kuten sä... No niin, vittu. Mä oikeesti vihaan näitä kaikkia räjähdetyyppejä. Miten se minut saa vedettyä sillä? Joo. Ei herrakimala. Missä se on? Aina tuon saman. Already lost. No niin, tipuu alas sitten. Neljättä kertaa olen targettina. Vittu miten sanoo, että pitää minut laittaa targetiksi. Minun vaan lentelee tuolla. Tule pittu tänne! Tuo on pois häälittävää, että tulee annan välillä. Mä saan siis tuoda vähän häälittää. Miks sä minuun sen teet, kun et sinä minuun luo pääse? Täältä tulee ihan varmasti luku. Mikä se meni sikailuun? Helvetti! Vittu kun se ei lataa tarpeeksi nopeasti sitä! Sitten tuli joku vittu kun senaatti tietysti. Otapas tällä vähän nyt. Mistä me tällä saatais joku fragi edes? Kaksi vuotta se on tuo peli oli näin. Heti saatiin kun vaihdettiin. Minulle se takkona. Nyt otetaan vielä kolmesta. Ei vielä tarvitse. Et kössi! Vittu haista paska! Sinä näette säälittävän kössien videolla. Ai niinku ei me olla nyt Dark Sunilla. Vittu mä luulin taas, että me ollaan Dark Sunilla. Äsken nyt ollaan. Meni nyt tänne näistä fragiasiin. Jumala laulaa. Niin, sitten näitä on kaksi tietysti. Näin, katsotaan. Et vitussa! Ole saatanan paskana näin. Heti menee paremmin kun pelaa semmoisella mitä on oikeesti osannut jo pelaa. No niin, mitä vittua nyt oikeesti? Aika jännä, että tipuin. No, ei pelata lukella, kun tällä reillä on toi OP-Q-abiliti, niin vedetään sillä vaan päin. Vittu se vaan ryysi tuolla niinku valomiettiin. Mä muistin aika aikaa, kun vuosikin tällä pelasin, niin heti aloitin tällä pelaamaan. Vittu OP. No, eipä tietenkään silloin, kun vihollisia on kolme ainakin. Se on otettu. Otetaan tällaista. No vaikka tämä on vähän tehnyt. Ollaan me sentään meidän tiimin paras. Siis on kyllä se ihan increase area of effect-kortti varmaan kuin noin paljon. Kössissä, mitä vittu.
Eikö ei mulla oo main? Etkö sä minua? Mä oon targettu. No lentele sitten, kato jos on muuten käydä mun kippu. Ampumalla sitä lennossa. That was lucky. Vittu! Saatana! Vittu mikä kyrpää! Semmosta tietysti vittu, kun toinen pelaaja ei osaa tulla auttamaan. Tähän paska tää näin tiimi. Herran jumala. Kopila pitää jo kaksi. Stop! Säädettävä boski. Pysy vittu paikalla! Oh, mitä paskaa? Ui, vittu mä melkein kuoltiin. Saatana, kun oli vähän. Täällä kolmella saadaan houkata tai ettei. Joku on hyvä. Mitäpä tämmöstä tarvelee nyt? Joo. Kuollaan noihin säälittävän räjähteisiin. Säälittäviin räjähteisiin sitten vittu. Tää on vikapeli tästä videosta. Palataan sitten ensi kerralla lisää. Jos haluatte nähdä tätä vielä, niin mistäköhän tota on liikki. Vessit pitää mennä edes. No niin, täällä on näitä näin paljon. Mä en pysty liikkumaan, kun hän minua lyö. Mitä vittua oikeasti? Vittu, mitä epäloogista. Paska. Mikäs tänne, missä mä menen piikkaa? Oh, täällä on mä tinkästi. Mä oon näyttänyt. Ei oo lähialue. Suomalaisen. Hyvä. Mä haluan kuolla tänne kustuun. Vittu tuo saatana, missä sähkö on. Kaikki vitu shokkiapelit tässä pelissä on niin säälittäviä oikeasti. Sitä tuomitaan. Nyt et pistä minua targetiksi. Ja kutin kohta. Varmaan 7 tai 6 kertaa pistin minun targetiksi tämän vitun pelin aikana. Räjää tätä kaikkea. Vittu näitä räjähteitä on tänne maahan jätetty. Vittu miten säälittävä on tuo boski. Kieltämättä kyllä säälittäviin karakterin koko pelissä. Loba vet heti seuraa. Et kuole Obi-Wan. Ei se tää mennyt kuolemaan. Onneks. Tähän sitten pitää nyt... Mä ei kyllä ihan päässyt 3.–4. Eiku vittu 5. No joo. Semmonen peli, kiitos kun katoitte ja toivottavasti piditte. Mitä? Semmonen lagi, mitään palomiekka. Alright. Jos katsotte, nähdään taas ensi kerran. Hei.